Hei kaikki! Edellisestä tämän sarjan Storytimesta on nyt vähän reilu kuukausi, ja tälleen muuton keskellä mä päädyin siihen, että nyt olisi hyvä aika tehdä 3. osa tähän Tallissa asuneet hevoset Storytimeen, koska tää ei ole ihan niin työläs video kuin vaikka joku My Day tai Work With Me, joita mä tosiaan tässä muuton keskellä nyt ehdi kuvaamaan teille, niin tehdään tämä nyt tähän väliin. Ja mä kertoilen sitten tuosta muutosta sitten vähän enemmän seuraavilla videoilla. Mutta aloitetaan vaan suoraan tämä video. Eli edelliset osat mä linkkaan taas tonne videon alle, ja ne löytyy myös helposti, kun menette tonne mun kanavalle, ja sieltä sitten nappaatte sen soittolistat-kohdan, niin sieltä löytyy Keppari Storytime-soittolista, ja nämä kaikki osat tulee sitten sinne. Tämän Tallissa asuneet sarjan tarkoituksena on tosiaan käydä läpi kaikki näiden vuosien aikana mun Tallissa asuneet kepparit. Viime osassa, joka oli siis 2. osa, niin me päästiin Jupiin asti, ja tällä 3. osalla nyt sitten jatketaan siitä. Elikkä tosiaan päästiin pikkusen kurkkaamaan jo vuoteen 2014 ja nyt jatkuu sit siitä. Tähän mennessä me ollaan käyty läpi ensimmäiset 54 kepparia, mitä mulla on ollut tallissa, joten jatketaan tästä nyt sitten Tekilasta, joka on numero 55 mun tallissa asuneista hepoista. Tekila oli mun itse tekemä ratsuponitamma, ja ne oli Jupin kanssa pitkälti sellainen pari valjakko, ja ne sitten sai muutaman varsankin, joista ensimmäinen nimeltään Lisko on painunut hyvin mieleen, kun se oli niin kuin ensimmäinen sellainen kangaskeppari varsa, joka mun tallissa on ollut. Mutta Liskosta sitten enemmän vasta seuraavassa osassa. Seuraavana oli sitten ostohäppä Runaways Horsesilta. Tällainen suuton kolmipalainen RV Cream Curl, eli lempinimi oli muistaakseni Creme. Ja Runaways Horses oli niitä niinku isoja nimiä just tollon, niin mä olin tosi iloinen, kun mä sain napattua itselleni tämän hepan, ja vieläpä pikkusen halvemmalla, mitä niinku normaalit ton tekijän hinnat silloin oli, koska tää oli tosiaan suuton keppari. Sitten Cremen jälkeen tuli Raras Supernova, eli Nova, ja tää oli myös sen Hileen tekemä, aika isokokoinen ja pitkäkaulainen, niin kuin Hileen moni heppa tuohon aikaan oli. Ja sitten Novan jälkeen tehtiin osittain Hileen kanssa yhteistyöllä tällainen mörkö. Ja se oli aivan valtavan kokoinen heppa. Ihan heittämällä isoin hevonen, mitä mulla on ollut. Koska tää tehtiin sellaisesta tosi venyvästä mikrofliisestä, joka ehdottomasti tarvitsi sen tukikankaan. Mutta eihän tuohon aikaan mitään tiedetty vielä tukikankaista. Niin mörkö oli tällainen tosi niin kuin iso venynyt möhkäle. Vähän niin kuin edellisessä osassa se snuuti. Jos muistan oikein, niin mörkön suu oli vähän sellainen jotenkin kiero tai pikkusen vino, niin se oli sitten ommeltu kiinni. Sitten on Troublemaker, joka oli ostoheppa. En yhtään tiedä, että keneltä sen ostin. Tämä oli sellainen tosi villi ja kouluttamaton kaveri, joka aina pukitteli ja temppuili, mutta en sitten kuitenkaan ihan hirveästi ratsastunut tällä, kun se oli vähän niin kuin liian pieni ja kevyt mun käteen. Mä en oikein ikinä kiintynyt kunnolla sellaisiin heppoihin, jotka oli mulle itselle liian kevyitä tai pieniä ratsastaa, vaikka ne sitten olisi ollut miten hienoja. Muistaakseni nimesin tämän Troublemakerin alunperin Aaroniksi, ja se oli vähän sellainen rauhallisempi kaveri, mutta sitten mä muutin sen tollaiseksi vähän villimmäksi, niin oli pikkusen edes motivaatiota sitten ratsastaa sillä. Mutta sitten tämän Troublemakerin jälkeen ostin Cometin, josta mä tykkäsin aika paljon, ja se oli tuolloin ja vieläkin mun mielestä ihan hieno hevonen, mutta jostain syystä mä en sit sillä hirveästi ratsastanut. Mulla on sellainen muistikuva, että olisi ollut jotenkin niinku epätasapainossa tai sitten heilunut siinä kepissä. Ja silloin ei tosiaan ollut taitoa itse korjata kepitystä tai täyttöä paremmaksi, niin aika helposti tuli myytyä eteenpäin sellaisia heppoja, jos ne ei sitten ollut hyvin täytetty. Tai justiin, että ne oli epätasapainossa, että se hevonen niin kuin kallistuu toiselle puolelle ratsastaessa. Niin Comet oli muistaakseni yksi tällainen heppa, jonka sitten tosta syystä myin. Sitten mä tein taas muutaman uuden hepan itse. Tällainen kirjava poni CH Ala Joy, eli Joy, ja myös CH Arapaho, eli Blondi. Ja Blondilla oli tollanen ihana avattu kiharaharja, sellainen ihanan pehmeä ja kihara. Mulla oli tuolloin jo käytössä jonkinlainen kaava, josta mä sitten tein osan hevoista, esimerkiksi just Tekila, ja tää Blondi on sillä kaavalla tehtyä. Ja sitten oli just noita heppoja välissä, kuten Joyoihin, en sitten käyttänyt kaavaa. Mutta tämän kaksikon jälkeen sitten tein taas vanhasta hepasta uuden, eli tää on tehty siitä Fionasta, jolla oli maailman vinoisuu. Fiona nähtiin tosiaan tuossa 2. osassa, mutta tässä vielä siitä kuva. Eli tosiaan siitä syntyi tällainen ori nimeltä Charlie, ja tässä toisella puolella näkyykin ompelukoneen jäljet sen vanhan sauman jäljiltä. Mutta se oli vaan mun mielestä pieni persoonallinen lisä tässä Charliessa. Sitten tää Leona oli tehty siitä vanhasta Grande Pelletsasta,
Eli jälleen vanhasta uutta heppaa. Leona ei tainnut hirveän kauan asua tallissa, koska tuolla mä aloin jo myymään aika aktiivisesti niin kuin heppoja ja sitten niin kuin tein ihan myyntiä varten jo heppoja aika paljon. Noihin aikoihin Huvikumpu Ranch oli yksi niitä tunnetuimpia kepparintekijöitä ja mäkin ostin ensimmäisen huvikumpuhevoseni, tällaisen valkopäisen Rosebriarin, joka sitten olikin mulla tallissa aika kauan. Ja muistan, että tuossa Rosebriarin aikoihin mä aloin sitten myös tekemään enemmän varusteita mun hevosille, kun ennen ne oli niin kuin useampi hevonen jakanut esimerkiksi samat suitset ja samat riimut. Niin nyt mä sitten tein lähes jokaiselle omat varusteet. Ja muutenkin silleen aktiivistuin vielä enemmän harrastuksen kanssa. Ja just niin kuin heppojen lisäksi tein myös enemmän varusteita ja ratsastelin. Ja muutenkin tosi montaa sellaista eri keppareihin liittyvää juttua. Seuraavana tässä onkin Diverso Scarlet, eli Scarlet, jolle alun perin tein tuollaisen vaalean papurikon, tai oikeastaan niinku, en mä tiedä mikä toi täpläkuvio on, minkä mä tein sen kaulaan. Mä en sit hirveästi tykännytkään siitä kuvioinnista, niin onneksi oli liidulla tehty ja helppo sitten pyyhkiä pois. Mutta tää taisi olla ensimmäisiä sellaisia niinku värityksiä, mitä mä kokeilin hepoille tehdä. Scarletin jälkeen oli taas tällainen vanhasta hepasta tehty uusi heppa nimeltään Grippa. Se on tehty ekalla videolla nähdystä Sweetiestä. Eli tällainen vähän pienempi kokoinen poni. Ja Grippa on jäänyt hyvin mieleen. Se oli yksi sellainen lemppariheppa silloin. Ja jatketaan sitten samalla vanhasta hepasta uusi linjalla. Tämä keisir on tehty siitä suorastaan hirvittävästä Nigrum Magisterista, joka nähtiin myöskin viime osassa. Se kangas ei tokikaan riittänyt tähän koko hevoseen, niin mä tein tästä kirjavan. Ja sitten mulla oli myös tollaista niinku samenttikangasta, mitä tää on, niin sitä oli vielä jäljellä. Niin käytin myös sitä, mutta osa tästä hepasta on sen Nigrum Magisterin paloja, jotta huomattavasti paremman näköinen, mitä se Nigrum silloin oli. Tässä kohtaa mun on pakko myöntää, että mä en aivan täysin muista tämän kudotun kaverin tarinaa. Mulla on sellainen muistikuva, että tää oli se Starshine, koska mun mielestä me ei kudottu äidin kanssa enää uusia heppoja, vaan mulla on ollut ainoastaan 2 kudottua, Crystal ja Starshine. Eli todennäköisesti mä otin siltä Starshinelta vaan harjasta ne siniset osat pois, sitten täytin tän uudestaan ja sitten tein uudet silmät ja sieraimet ainakin. Tämmönen muistikuva mulla on, että sain sitten sen paremmin myytyä, koska sininen harja, mikä sillä Starshinella oli, niin se oli vähän epärealistinen. Ja jos oikein muistan, niin tämän nimi oli Whippersnapper, eli Knape. Sitten tässä on Nikita, joka oli mun silloisen kaverin tekemä. Muistaakseni mä piirsin hänelle kaavan, josta sitten hän teki tämän Nikitan ja sitten myi tämän mulle myöhemmin. Ja tää oli silleen niin kuin vapaalla kädellä piirretty kaava, kun mä olin hänen luonaan. Että ei ollut niin kuin mun kaavan pohjalta piirretty, mutta hyvin samannäköinen silti, mitä niin kuin mun kaavat oli. Sitten mulla oli 4 tällaista ihan pientä Hilen tekemää miniponia. Nämä oli siis noin kämmenen kokoisia, eli ihan tosi pieniä. Harmillisesti mulla on säilynyt kunnon kuva vaan tästä yhdestä. Ja sitten mä sain tuolta mun vuoden 2014 tallin esittelyltä napattua näyttökuvan, jossa ei toki hirveän hyvin näy nää, mutta kuitenkin ne on tuossa korissa. Ainakin yksi oli mustavalkokirjava, 1 valkoinen ja siitä 1 palomino plus toi ruskea, minkä te näitte. Nämä oli lähinnä sellaisia maskotteja, koska eihän näillä tietysti pienen kokonsa vuoksi voinut ratsastaa. Seuraavana tuli taas sieltä Suomen Keppiavosfoorumilta ostettu heppa VMBC eli Sepe. Ja Sepen kaula oli tosta aivan ihanaa niin sanotusti realistista karvaa. Ja siihen sai tehtyä kuvioita, jos piirsi niin sanotusti vastakarvaan. Niin siihen oli kiva aina tehdä niin sanotusti klippauskuvioita, koska se karva kääntyi silleen siististi. Tämä seuraava suuton 3-palainen poni oli itse asiassa arvontavoitto. Voitin tämän Huvikumpu Ranchin arvonnasta, eli tämä oli mun toinen huvikumpuheppa. Mä en tiedä, onko tässä mitään pohjaa, mutta musta tuntuu, että mä voitin ihan hirveän paljon etenkin niinku kepparin varustearvontoja tuolloin 2014 ja 2015 vuosina. Mulla oli silloin blogissa jo tosi monta lukijaa ja Instagramissa samaten oli tuhansia seuraajia, niin aika moni tiesi mut. Eli mulla oli niinku jonkun verran tunnettavuutta jo silloin. Niin mulla oli välillä vähän sellainen tunne, että mua suosittiin ihan sen takia, kun mä olin niin sanotusti kuuluisa. Eikä niitä arvontoja oikeasti edes arvottu reilulla pelillä, koska mä voitin niin ihmeellisen usein. Lähes joka arvonnan, johon mä osallistuin, niin mä voitin sen. Ja itseä ainakin harmittaa ihan tosi paljon, jos oikeasti kyse oli vaan tuollaisesta suosimisesta. Joten aika lailla mä sit lopetinkin niinku arvontoihin osallistumisen ihan kokonaan. Mutta ei voi tietää, mä todella toivon, että kyse ei ollut tällaisesta suosimisesta ja mun kohdalle vaan osui joku ihan älytön tuuri, mutta sitä on vähän vaikea suoraan sanottuna uskoa.
Ja tähänkään mennessä en oikeastaan ikinä osallistu enää mihinkään arvaintoihin. Jäi vähän paha mieli silloin tosta. Vaikka nykyään uskon, että noita arvontoja arvotaan ihan oikeasti niin kuin reilulla pelillä ja arvontakoneella, niin tollon oli todennäköisesti vähän eri meininki. Mutta joo, sitten lisää mun tekemiä heppoja, tällainen niin sanottu lehmänkirjava Pavsklei, mä en muista enää, miten sen nimi sanottiin. Niin tää oli myös tuollaista mikrovelpoa ja tietenkin ilman tukikangasta, niin se oli sellainen tosi pulska ja heilu tosi paljon siinä kepissä, niin sen takia en juurikaan käyttänyt sitä. Näinä vuosina tuli uudistettua aika monta sellaista vanhaa heppaa, sellaisia, jotka ei ollut enää niin hienoja ja joita ei tässä kohtaa enää olisi saanut hyvin niin kuin myytyä, koska keppareiden ulkonäkö parantui niin huomattavasti. Kuten esimerkiksi tämä Nurne tässä, joka on tehty ekalla videolla nähdystä Parok Ecuadorista. Tai no merkki oli eri kangasta, mutta mustat osat oli siitä vanhasta hepasta. Ja myös Nurne oli itselle pitkään sellainen tärkeä yksi lemppari hepoista. Seuraavana oli taas mun itse tekemä, tällä kertaa vähän isompi kokoinen heppa Happy Little Pearl, jolle mä en muistaakseni edes ikinä keksinyt lempinimeä. Tää sitten päätyi KHT Delightille, jolta mä sitten ostin tämän myöhemmin takaisin. Mä vähän kunnostelin sitä ja sitten taas myin sen eteenpäin vähän siistimpänä. Ja sitten muistaakseni mä sain mun kaverilta tämän tyyli jostain pyyhekankasta tehdyn ihan pienen miniponin. Tää oli jopa pienempi kuin ne muut miniponit, mitä mulla oli. Ja täällä oli tällainen ihan hirveän pitkä suippoturpa, niin mä jossain kohtaa sitten vähän parantelin sitä. Tää poni muuten näkyi tuossa videolta tuossa kuvassa niiden muiden minien kanssa. Sitten mä ostin muistaakseni joltain leiriläiseltä tällaisen hepan, ja mun on pakko myöntää, että mulla ei ole minkäännäköistä muistikuvaa tämän nimestä. Tää ei myöskään ollut kovin aktiivisessa käytössä, lähinnä vaan sellaisena leiriheppana, niin sen takia tästä ei ole hirveästi jäänyt mieleen. Mä aloin pitämään kepparileirejä vuonna 2014, tosin ekana vuonna ne oli vielä aika pieniä. Sitten 2015 oli jo huomattavasti enemmän osallistujia, ja siitä eteenpäin sitten 16 ja 17 vuosina oli myös ennätykselliset kävijämäärät. Kepparileirejä silleen, että niin kun ne ei ollut pelkästään kavereille järjestettyjä, niin oli ylipäätään ehkä ekan kerran joskus 2012 tai 2013 vuonna. Ja siitä ne sitten alkoi yleistymään. Elikkä mäkin on ollut niitä, en nyt ihan ensimmäisiä, jotka on kepparileirejä pitänyt, mutta kuitenkin siellä niin kuin yksiä ensimmäisiä, jotka alkoi pitämään leirejä vähän suuremmalle yleisölle. Ja ai niin, nämä hepät ei muuten ole välttämättä ihan oikeassa järjestyksessä enää tässä videossa tai seuraavassa osassa, koska mä tein tuolloin aika paljon uusia heppoja jopa useamman kuukauden aikana, jotka sitten jäi omaan talliin, niin en millään voi muistaa aivan täysin oikeata järjestystä. Mutta tässä kohtaa ollaan varmaankin jo vuodessa 2015. Ja seuraavana tässä on sitten mun itse tekemä Bella, jonka harja oli tällaista jännää ikään kuin niinku kiharaa lankaa. Vaikka tää Bella ei ollut mikään mun lemppari ratsastettava, koska toi harja oli aika tällainen painava jo pituutensakin takia, niin se oli mulla silti aika kauan. Ja jostain syystä mulla on ihan tosi monta ratsastusvideota tästä hepasta. En yhtään tiedä miksi. Tuntuu melkein, että mä oon kuvannut kaikki ratsastuskerrat tällä hepalla. Mutta joo, sitten tuli tällainen erilaisen kaavan kokeilu, josta syntyi vähän sirompi. Muistaakseni tää oli rodultaan arabi. Tämän nimi oli nollatoleranssi eli 0, ja tämä oli ehkä mörkön jälkeen yksi isoimmista hepoista, mitä mä oon itse tehnyt. Ja 0 jälkeen sitten ostin taas muistaakseni Hileeltä tällaisen pienen kaksipalasen hepan Furfanten. Ja tää oli mulle vähän taas niinku liian pieni ja kevyt hevonen, mutta kyllä sillä silti tuli muutamat kerrat ratsastettua. Ja tää oli taas luonteeltaan sellainen vähän villiimpi tapaus. Seuraavia itse tekemiä oli sitten tällainen palapelikirjaava Crazy, jolle tein korvat jostain syystä ihan tosi alas ja hassuun kohtaan. Ei sitä tuolloin itse niin huomannut, mutta kun siitä on kuullut, niin etenkin nyt se oikein pistää silmään, jos yhtään tarkemmin katsoo. Eli noi korvat on tosi hassussa kohdassa. Siirrytään sitten Hopeen, joka oli yllätys Hileen tekemä, ja tallin ensimmäinen ravuri. Tällä ei siis ollenkaan ratsastettu. Tämä oli täys ravihevonen, lämminverinen rodultaan. Siitä mä tein tällä oikein tällaiset niin kuin NS-ravikärryt jostain nukerattaista, ja niillä sitten useamman kerran kärryttelin. Noita itse kärryjä ei ihan hirveästi tullut käytettyä, lähinnä tuolla Hopella. Sitten vähän sen liskolla, kun sitä alettiin kouluttamaan. Ja sitten viimeisenä noita kärryjä on käytetty Rokilla. Ja noi kärryt löytyy vieläkin tuolta mun vanhempien vanhasta navetasta. Sitten tällä mun seuraavalla itse tekemällä hepalla Hupella oli kans vähän samaa vikaa korvien kanssa kuin Crazyllä, joskaan ei onneksi niin paljon, jotta ne ei ollut aivan niin hassussa kohdassa kuin Crazyllä. Hupe muistutti ulkonäöltään, tai no enemmänkin niinku muodoltaan aika paljon jupia, niin mä tykkäsin siitä tosi paljon ja sillä tulikin ratsastettua aktiivisesti.
Ei nyt sunkaan ihan niin tärkeä hevonen kuin mitä esimerkiksi ensimmäisen videon päätösheppa Michelin oli, tai sitten toi edellisen videon Jupi oli, mutta kuitenkin niin kuin yksi tärkeimmistä hevoista. Ja sellainen niin kuin sopi oikein hyvin käteen ja oli mukava ratsastaa. Kolmanneksi viimeinen heppa tälle videolle onkin vähän erikoisempi, tuollainen yksisarvis miniponi, jota mä en muistaakseni ikinä nimennyt. Tää onkin ainut mun tekemä yksisarvinen tähän mennessä. Sitten oli vielä CH Milano eli Mila, joka oli ehkä sellainen eräänlainen käännekohta mun heppojen teossa. Eli tästä eteenpäin mun kädenjälki alkoi olla jo paljon tasaisempaa ja sellaista niin kuin laadukkaampaa. Ja hepat oli lähtökohtaisesti vähän paremman näköisiä, kun mä olin saanut justiin kehitettyä suht OK-kaavan. Eli tästä eteenpäin lähdin sitten sitä yhtä hyvää kaavaa kehittämään. Ja tavallisen tapaan päätetään tää video nyt yhteen tosi merkittävän keppihevoseen, eli Suomen hevostama Tuikkuun. Tuikku on Jupi ja Pojun lisäksi ainut heppa, joka mun tallissa enää tällä hetkellä asuu. Eli mulla on itsellä tällä hetkellä vain 3 hevosta. Olisiko Tuikku tullut talliin joskus ehkä 2015 vuonna. Ja se on käsittääkseni tehty sellaisella kaavalla, jonka Hille paranteli mun hänelle antamasta kaavasta. Ja fun fact, mä myös ompelin Tuikun kaulaa jonkun verran, ihan joku ehkä 20 senttiä, mutta muuten se on ihan täysin siis Hileen tekemä. Mulle saapuessaan Tuikku oli extravuri, jolle oltiin jo alettu kouluttaa jotain perusratsujuttuja. Tuikku sit pääsikin mulla heti tosi aktiivisen käyttöön ja koulutin sitä aika nopeasti eteenpäin. Ensimmäisen kuukauden aikana, kun se mulla oli, niin taisin ratsastaa sillä melkein joka päivä. Vähän myöhemmin, kun jossain kohtaa sitten päätin mun kaikille hepoille painotukset, niin Tuikusta tuli lännen ratsu, ja onkin sillä mennyt aika paljon länkkää sen jälkeen ja jo ennen sitä. Ja myös Tuikku on sellainen heppa, mitä tuskin tuun ikinä myymään. Mutta siinäpä se. Tällä kertaa käytiin läpi 36 kepparia, ja vielä on suunnilleen saman verran jäljellä sitten viimeiseen osaan. Olisi kiva tietää, että onko täällä joku muuten seurannut mua niin kauan, että muistaa jo joitain näistä hepoista. Tai sitten peräti noiden ykkös- ja kakkososien heppoja. Muita kuin sitten varmaan Jupi, Poju ja Tuikku, jotka mulla nytkin asuu. Niin muistatteko joitain noita mun vanhoja heppoja? Eipä sitten muuta kuin kiitos katsomisesta, muista tykätä videosta ja kommentoida. Ja jos vain viitsit, niin tilaa kanava, jotta saa jatkossakin tehtyä teille videoita samaan tahtiin. Sitten vain ensi kertaan. Moi moi!